Ruka-palvelu tekee matkailijoille palveluja. Ja ehkä semmoinen meidän suurin palvelu on se, että me pystymme tekemään tämmöisiä kokonaispalvelupaketteja, johon yhdistetään meidän omia tuotteita, mutta meidän yhteistyökumppaneiden ja alihankkijoiden tuotteita myös. Ja nimenomaan tämmöiselle isommalle kokonaisuudelle on sitten tarve ja siihen me ollaan erikoistuttu. Kun tänne saavutaan, niin me ollaan lentokentältä hakemassa porukkaa. Me otamme porukat vastaan ja sitten meillä on majoituspalveluita. Me voidaan varustaa nämä saapujat retkiä varten. Meillä on ruokapalveluita. Sitten meillä on ruokailuja näiden ohjelmien yhteydessä maastossa, joko siellä kokkien tekemänä tai sitten retkien aikana asiakkaiden ja oppaiden yhdessä tekemiä. Hyvin monennäköisiä palveluita. Ollaan joka päivä valmiita ottamaan ryhmiä vastaan ja meille itse asiassa joka ainoa päivä vuodesta on ihan yhtä tärkeä ja oikea päivä saapua tänne vieraaksi. Tänään kuvatut ohjelmat ovat niin sanottuja joulun ohjelmia. Ja kaikissa näissä jouluohjelmissa on tärkeänä justiin tämä perheen täälläolo, lasten ja vanhempien yhdessä toimiminen. Ja kun katselee sitä porukkaa, niin kyllä ne kaikista riemukkaimmat kiljahtelut tapahtuu tuolla pulkkamäissä ja rekikyydeissä ja jännitystä kun halutaan, niin sitten mennään haskikoiran kyytiin ja siellä riemusta kiljuen sitten katsotaan koirien juoksua ja monenmoista lomakokemusta. Ja näitä jouluajan ohjelman viettäjiä on täällä tuhansia. Vuosien aikana taloushallinto on meillä ollut aika monessakin paikassa ja kun yrityksellä on jo ikää kertynyt, niin siinä on kerinyt monennäköisiä vaiheita olla, mutta nyt sitten on jo ollut tämmöinen pitkäjänteinen toiminta Talenomin kanssa ja se on toistakymmentä vuotta kestänyt. Sitä pitkäaikaista kumppanuutta ei ole ilman sitä luottamusta. Siinä ei ole ollut mitään semmoisia asioita, joka olisi heikentänyt sitä ja pannut miettimään, että tekisikö joku mitä paremmin. Me ei oikeastaan ole semmoisen tarvinnut koskaan tuhlata aikaa. Me on saatu se niin varmalle pohjalle se yhteistyö. Minulle varsinkin on tärkeää nämä vuosittain tapahtuvat palaverit, jossa käydään vuosisuunnitelmaa läpi ja mä saan siellä kertoa, että mitä on suunnitelmissa tehdä ja miten se täytyy huomioida sitten meidän talouspuolen asioissa. Talenomin palvelut vaikuttaa oikeastaan jatkuvasti meidän tekemiseen. Uskon, että vaikuttaa myös ihan liiketoimintaan, tuloksellisuuteen kanssa. Sille maksetulle hinnalle sitä yhteistyöstä niin ei ole semmoista kyseenalaistamista tarvinnut tehdä, että maksetaanko me liikaa siihen näin, mitä me saadaan siitä. On tärkeä asia. Yhteistyö varmasti tulee vielä vaan kasvamaan ja laajenemaan.